Moi kaikki, täällä Pamppu ja Kille. Moi! Maa. Joo, ja mä pelataan World of Tanksia. Koska Kille. Ja mä sanon tätä tankkia laatikkotankiksi. Häh? On se laatikko? Sun ääni lagaa. Häh? Sun ääni lagaa. Jaa, niin sunkin. Mutta tuon Sinukai, tuo vastustajalla. Nyt on Sinukai. Ei. Sinukai. Annetaan alkaa. Hei, sun vieressä asuu Y. Mitä? Kato tätä mun Hei, tankkia. kato mikä minitankki tossakin on. Niin ja kato tätä, tämähän on ihan laatikon mallinen. Missä? Tässä. Ja toi on, tuo on toinen. Et ei se vielä laatikonmallinen oo. No näyttää laatikolta. Mistä tää zoomaskas silleen niin... Ai tosta, no niin okei. Kato, tyytyry. Hei, missä sä oot? Ai oot. Tässä. Ai siinä. On se aika laatikon muotoinen. Karku. Ja täällä taitaa 7,99. Joo, tässä tää vähän lagii. Tää... Mä menen Pamppua karkuun, pistäkää pari maksu. No jees, mä oon tässä kylläkin. Käkkä! Ei tuolla vastustaja. Missä? Tuolla. Tätä. Apua, mä oon uppoamassa. Pistä, tuon Jinjunjai. Missä on Jinjunjai? Tuolla. Tuolla on Jinjunjai. Mä menen ainakin tästä kohtaa. Apua, se tuhoaa mut. Se tuhos mut. Ei vitsi, se oli helkätti. Vähän huonoa paikkaa meni. Sinukain! Ja pum! Mä sunin sinu... Ja kuolin. Kiää. Ja näin sitä. Mä en oo pelannut tätä muuta kuin pari kertaa sitten. Täällä ihmetellä, jos mä en saa mitään tästä. Sitten ota joku tankki. Ja mulla on jotain... Eiku hetkonen. Menkää tankimaata. Ota joku ihan mitä haluaa. No mä otan vaikka... Jätän nyt toi sama. Eikö mä otan minitankin tosta? Kää minitankki? Eiku hetkonen. Mä saan minitankki, siinä lukee korjaa. Hei, mitä toi frepsi tossa pyörii? Pointeto Pedro kutsuu sinut liittymään joukkueeseen. Joo, älä hyväksy. Hei. Blä. Päästetäänkö me nyt niinku samaan taisteluun? Joo. Painaks mä tästä valmis? Paina. Joka on tuo ihan ylhäällä. Niin. Okei. Tyyppi otti T7 kaari. Mä otin ykköstasoisen. Onks kakkostasoinen ja ykköstasoinen? Hei, mitä vitsiä? Mä en näe sua tässä niinku jutusta. Joo. Häh? Ahaa, tossa sä oot. T1. Mulla on T7. Niin se on ykköstasoinen. Ja sulla on kakkostasoinen. Onks tässä sun minitankki hyvä? Ja tää. Aiku, missä sä oot? Sun vieressä. Missä? Tässä. Niin onks tässä sun minitankki hyvä? Oo. Tää on paras ykköstasoinen. Okei. Hei kato. Hei muuten, kato mullakin on minitankki. Aika pieni. Mutta sulla on nopea. Onko? Oo. Missä tää tykit on? Onks toi tän tykki? Mä en enää tiedä mikä tää tykki on, hei. Ai tää liikkuu tänne suuntaan. Onks tää hyväkin tykki? Onks tää hyväkin toi tankki? Parempi kuin tää. Hei, siinä on 150 ja tässä 105. Ei, paljon sä meet? 40 kilometriä suunnilleen. Mä menen 30. Nyt mä menen kahta. Ei sä menet mun ohi. Pum. Jää tyyli, mä tuhoudun. No, mä en pääse liikkumaan. No niin, kiitos Britti. Hei. Mä en pääse Liiku, eteenpäin. Britti. Mä en pääse eteenpäin. Liiku! En mä pääse eteenpäin. No niin, nyt pääsen.
Heippa. Missä on vihulaisia? Tuolla on vihulaisia. Huonosti hevosvoimia tossakin takaisin. Hei, mä näen ton yhden. Mä näen ton. Mitä järkeä sinne nyt on mennä? Ampuu toi tankki tuolta vaikka. Eikö siinä muka järkeä? Kun sä vaikka voisit tuhoutuakin. Ei. Osuuks sä siihen? No en, kun se kuoli mun edestä. Kuka mua ampuu? Kuka mua ampuu? Ei, hei. Ei, vitti mä tulen. Outu! Palat talliin. Kyllä. No niin, nyt voit laittaa taas sen KV1. Häh? No niin, hei. Laita uudestaan päälle. Fleksi. Häh, se on jo päällä. Joo. No, ota nyt se KV1. Mä otin jo. Mä painin jo valmiin. Hei. Mä otin 6 tasossa ja sä otit 5 tasossa. Raskas, keskiraskas, kevyt. Aika helppo. Mistä sen tason näkee? Eikä se hienoja. Odota. Kato nyt tosta tuolta oikealta tai tuolta puolelta, niin siellä näkyy niiden tasot niissä tankeissa. VI on 16 ja V5. Niin, totta. Hei, kato, sä oot mun vieressä. Sulla on hieno niin tällainen rutkuputku näin. Eikö mä? Sulla on himo trollitykki. Kui? On, toi on himo trollitykki. Kui? Sillä voi tuhota 2 samaan aikaan. Oho! Tuu. Ja mä en huomannutkaan, että tää alkoi. Kauan sulla lataa? En mä oikein tiiä. Ihan. No kato sitä, vasurissa siinä tähtäimen vieressä. 12.59. Joo, mulla lataa 7. Miksi mä ottanut sitä mulla on parempi nopeeta tankkia, mä en saa sua kiinni. No ei sun tarvii. Kyllä tarvii. Kulta menee aika nopeasti, kun tässä on ylämäkeä ja alamäkeä. Ja mikä? Tää tankki menee aika nopeeta. Ja tää. Ei kun tää. 30 yli. Mulla menee 40. Odota. Mä en jää siinä. Mä otan seuraavan testelun sitten. Mitä? Ja sen. Mä otan nopeutankin. Vihollinen näkyvissä. Pum! Osuuks mä siihen? Yli meni. Se pelkää mua! Ui. Mä ammuin sitä. No se ampuu mut. Aivan Hui. mun melkein kuoli. Mihin mä nyt tähtään? Vähän eteenpäin tosta, niin mä olin tähdätä. Jaha. Mut tuottei pikkusen nopeeta. Ai, sattuu. Mä en voi liikkua. Niin, sulta ammuttiin tela tai moottori. Odotas mä kato. Telat. Ai tuolta ampuu mua vai? Tähdää sitä edes. Kuka mua ampuu? Sieltä sivulta. Tää. Tuoltako? Tuolta. No ei ne pahoja ole. Paitsi tuolta. Katos tuolta oikealta. En minä näe. Tuo oikealla. Tuolla. Hei. Mä en osu niihin. Pum! Yli meni. Ammutaan se. Pakita. Nyt pystyy, hei kato. Jes, mun tankki toimii taas. Eikä nyt tänne. Kato tuolla. 12 hopeinen, täyshopeinen.
Häh? Sulla on peineen tankki, jos se tulee tohon näin nyppylille. Kato siinä! Ootas nyt. Mä menen vähän eteenpäin tonne suojaan. Kato tuolla! Missä? Ai tuolla. Toi! Asurissa! Tuolla! Mä menen palmun taakse peiloon. Mä saan muuten itse päättää mitä mä ammun. Mä ohjeistan missä se on. Kiinnostavaa, mä ampun noin vittu veitankin. En kyllä. Hei! Älä nyt sano, että mä en pysty tästä liikkua. En nyt pysty. Oh my god, mä näen mantotankkia. Mä sanoin sitten kun sä et pysty liikkumaan. Kestä joku oli. Tuolla on vielä nyt tyyppejä. Mene. Hei! Jos täällä kääntyy ei niinku liiku vai? Niin, koska se on semmonen tikude, että se käänny hyvin. Paatu, mä voin antaa... Mä sanoin tässä sun nimen. Mutta mä voin antaa sen tyypin sulle. Kelle? Niin. Mä joudun leikkaamaan aika paljon näitä videoita näköjään, kun sä lukesit mun nimeä. Mä sain vasta 2 kertaa. Niin. Oi, kato, kuka tuolla. Ammu! Plum! Ei. Ouma! Vähän yli. Hei, anna sen sinisen, eikö se vihreän sitten mennä pieneksi? Koska sitten se on tarkempi. Minkä vittu vihreän? No se, joka liikkuu siinä. Mennään mitään liikkuva vihreitä. Siellä tähtäimessä, kun sä tähtäät. Missä ne tyyppejä on? Vihollisia. Viholaisia. Vois lopettaa kohta video. Mitä toi oranssi tarkoittaa? Lopetetaan tän taistelun jälkeen. Tuossa, niin, mitä mun tankissa näkyy tossa? Ja missä? Missä näkyy toi mun tankin kuva? Ja sitten niin, noi kilometrit, niin mitä toi oranssi rengas tarkoittaa tai tela? Että sulla on vaurioitunut Okei. tela. Pääseekö tätä mäkeä? En mä tiedä. Pääse. Ei varmaan. Pääsee! Kyllä se pääsee! Kato! Nön. Tästä näin. Kyllä tankin tollanen mäki pitäis mennä. Ai pääaito peli. Mennäs mä täältä ylöspäin? Hei, tuolla on tankki. Näenköhän mä sitä, jos mä zoomaan? Näen. Mihin se meni? Ammu. En mä tiedä, Ammu. kun se meni johonkin. Ammu. Pum. Kuites? Koska tollain sä voit osua, koska se on voinut jäädä samaan paikkaan. Väärä suunta. Ei nyt tää kääntyy, kun täällä pakittaa. Niin, sama edestäpäin kun ajaa. Toivottavasti mä pääsen tästä vitsi paikasta pois. Lopetan video. Lopetan video. No, ettei sitä tullut jo pitkään. Joo. Voittaa! Morjes. Morjespa sullekin. Eikö siis minä? What you think Jump. that we think is cool